Valmis. Yksi. Kaksi. Lähtö on hyväksytty. Ykkönen Tomta Kones Vidar ja kaksi Jokimutkan Jalo Jalmari. Paalun kaksikko lähtee pakomatkalle muilta. Laukalla oli kakkonen Jokimutkan Jalo Jalmari. Lyhyesti jatkaa ravilla ja jatkaa nyt toisena. Kolme Dias Dark kolmantena. Neljä Adorle 5. Sten Bydalska Stilla seuraavina sijoilla neljä ja viisi. Näistä välimatkaa 40 metriä numero on 6 Desna V, sitten 7 Jive, kaksi viimeistä ovat 8 Tipsutti ja 9 Anagard Rodos. Ensimmäisen karteen alkumetreillä numero yksi Tomta Vidar ja Adele Kalenius jatkaa johtovaljakkona. Sitten toisena kaksi Jokimutkan Jalo Jalmari ja Erika Kosken valta. Kolmantena numero kolme Dias Dark ja Mikaela Hirvi. Siellä neljä on nyt noussut vitonesteen Pydals Kastilla ja Amanda Hänninen. Viidentenä jatkaa neljä Adorlee se Ylitalo. Sitten tulevat seuraavina numerot 6 Desna V, Katarina Säteri, Seiska, Jive, on Hänninen. Näitä saavuttavat numerot 8 Tepsutti, Alina Myllymäki ja 9 Anna Gard Roodos ja Jenni Peltola. Jälleen laukkaa numero kaksi Jokimutkan Jalo Jalmari kakkos ja ajautuu ulommille kaistoille. Niinpä kolme Dias Dark nousee tässä kohtaa juoksua toiseksi. Johtopaikalla haparoi ykkönen Tomta Gordon Svidar. Sille täyttyy ensimmäinen 500 metriä ja se mennään aikaan 2.40,0. 2.40 pinkoo piikkipaikalla ykkönen Tomta Kones Vidara. Vauhdissa on viisisten Pyydals Kastilla, joka on nyt kohonnut jo kolmanneksi. Ja sitten Haparo johtoponista saavuttavat numerot kolme Dias Dark sekä viisisten Pyydals Kastilla ovat nyt jo aivan lähituntumassa. Ja kun viimeinen kierros käynnistyy, on lähdössä uusi johtonimi. Se on numero viisisteen Pyydals Kastilla. Sten Pydals Kastilla ja Amanda Hänninen nyt valjakkona laukkaa numero yksi Tomta Vidar toiselta sijalta, niinpä kolme dias Dark nousee sen ohitse kakkoseksi ja hylätään numero yksi Tomta Takones Vidar Adele Kalenius syynä liiat laukat. Numero yksi hylätty. Disqualiseerat ponnen numero ette Tomta Takones Vidar Adele Kalenius. Tällä hetkellä neljäntenä on kaksi jokimutkana Jalo Jalmari, sitten siitä välimatkaa 30 metriä numeroon neljä Adorlee. Sen takana on puolestaan kuusi Destnavee, takajoukosta parantaa edelleen. Yhdeksän Anna Gard-Roros sulkaratoja pitkin ja pyrkii kamppailemaan tänään ainakin ehkäpä kolmannesta sijasta, mutta näyttäisi siltä, että johtoponi on niin vakuuttavalla karkumatkalla, että sitä tänään tuskin kukaan kiinni saa. Ja tuo johtoponi on numero viisi, Stenby Dalskastilla. Sille täyttyy ensimmäinen kilometri aikaan 2,35,5. Tämä oli tuosta 40 palulta kellotettu. vauhti on ollut tuntuvasti kovempaa, koska sillä juostava matka oli 60 metriä pidempi. Tuo takamatka oli alussa pelkkä hidaste. Sten se tekee johdossa ihan mitä tahtoo ja on 50 metriä liki karussa. No ei ehkä aivan niin paljon, mutta kymmeniä metriä kuitenkin. Numerosta kolme Dias Dark, joka toisena takajoukoista yhdeksän Anagard Rodos pyyhkää sen nyt kolmanneksi. Ja se on tällä hetkellä niin kovassa vauhdissa, että se varmasti pystyy saavuttamaan ainakin toisena olevan numeron kolme Dias Dark. Ja olisiko niin kova tuo loppukiri, että tässä vielä johtoponikin saa uhkaajana ainakin kolmatta rataa pitkin numero yhdeksän Anna Gardordos tosi kovaa tällä hetkellä kulkee. Ja on nyt jo numeron kolme Dias Dark rinnalla, kun on matkaa ponien Helsinki-ajossa 300 metriä. Viisi Stenbydals kastilla on johdossa. Toiseksi nousee yhdeksän Anna Gard-Rodossa. Tämän sisäpuolella laukkaa kolme Dias Dark. Ne jatkaa nopeasti ravilla. Seuraavana kuusi Destna V, joka neljäntenä, mutta on jäänyt jo ratkaisevasti ainakin kärki kaksikosta Yrittää vielä saavuttaa numero kolme Dias Dark. Numero jo. tämä numero kolme Dias Dark ja syynä liiat laukat. Niinpä kutonen Desna on tällä hetkellä kiinni kolmannessa sijassa. Johtoponilla on 100 metriä juoksua jäljellä, ja vaikka kurvissa näytti siltä, että numero 5 Sten byydals-kastillakin tänään tavoitetaan, niin matka loppuu kesken. Anna Gardrodoksen hyvä kiri kantaa toiseksi. Kolmantena on hyväksyttyä juoksua tekevistä numero 6 Desna V. Ja ponien Helsinki-ajon voittaja saapuu maaliin. Se saapuu Kouvolasta. Se on Sten kastilla Amanda Hänninen. Viimeiset 500 metriä 2.37,5. Rata avoinna verittelyä varten ensimmäinen lähtö esittäytyy kello 18.20.23 minuutin kuluttua. Ponien Helsingin ajan voittaja on numero 5 steen Vydals Castilla tuloksella 2.31,3 eli uudella ennätysajallaan viisivuotias Tamma Sten Vydals voittajaksi. Toinen perättäinen uran 16 tämän kauden kuudes voitto. Hienosti menee hännisten ponilla on Hänen Kouvolasta omistaa. Sisko Amanda Hänninen valmentaa ja ohjasti ja Amandalle tämä oli viikon toinen voitto. Eilen hän hallitsi Ihmemaan Hupakon kanssa tapahtumia Lappeenrannassa ja nyt oli sitten sitten Dallas vuoro jälleen voittaa. Emeli Nilsson on voittajaponin kasvattaja. Ja Amanda Hänninen, hänellä kulkee. Tämä oli vuoden 14 starttia ja kahdeksas voitto, eli voittoprosentti on liki 60 tämän kauden starteista. Koko uran 21. voitto Amandalle, nuorelle poniohjasta ja lahjakkuudelle. Ponien Helsinki-ajon voittoloimi on laitettu Sten Pydalskastillan ylle. Kunniapalkinnot lähtöön on lahjoittanut Helsingin kaupunki ja kunniapalkinnot matkaavat Kouvolaan. Sten pyydalskastilla ja Amanda Hänninen, onnea. Ja sitten mennään voittaja haastatteluun. Nelly Korpikoski tuttuun tapaan toimii Vermon voittaja kehässä tunteiden tulkkina. Amanda, ei muuta kuin tervetuloa tänne seremonia paikalle. Hän sieltä aina niin reippaasti tulee tänne podiumille ja Stenbydals ja sitten tuonne lämpimään voittoloimen alle. Onneksi olkoon Amanda. Kiitos. Nähtiin kyllä nyt ponien Helsinki-ajossa ihan ylivoimainen suoritus. Osasitko odottaa, että olette näin ylivoimaisia? En. <laughs> no miltä se tuntui sitten lasketella tuota maalisuoraa ihan ylhäisessä yksinäisyydessä? Tosi hyvältä. No sulla kulkee ohjastajana myös ihan älyttömän hyvin. Miltä se nuoresta daamista tuntuu? En mä tiedä. No onko tämä kausi lähtenyt käyntiin jotenkin niin poikkeuksellisen hyvin? Onko sulle tämä menestys tullut yllätyksenä? Joo. Hei, miten sä saat Amanda koulun ja poniraviurheilu yhdistettyä? Tosi hyvin. Pitääkö sun ennen koulua käydä sitten tallilla ponit hoitamassa? Pitää. Ja heti koulun jälkeen uudestaan, meneekö se silleen? Joo. No mitä Stenby Dals Kastilla saa tästä hienosta suorituksesta palkinnoksi? Se on se sekin. Se kuulostaa tosi hyvältä. Nyt ei muuta kuin tuonne voittajakuvia. Lämpimät onnittelut, te olette ponien Helsinki-ajon sankarit. Kiitos. Amandalla oli maanantaina syntymäpäivä. Ja sen kunniaksi tässä on tällä viikolla tullut lahjoja kaksin kappaleen. Eilen voitto Lappeenrannasta, Ihmemaa, Hupakolla ja tänään sitten Stenbydals-Kastillalla Vermon voitto. Amanda täytti eilenne 11 vuotta. Onneksi olkoon. Siitäkin Ja tänään pääsee voittajakunnia kierrokselle voittaja on Stenpyydals stilla Amanda Hänninen, ponien Helsinki ajon sankarivuosimallia 2024. Suomen tämänvuotinen Euroviisu esitys on sitten kastilla voittaja tunnari. No rules. Travikilpailussa on toki säännöt poneillakin. Matkan aikana ei saa laukata liian moneen otteeseen ja näitä sääntöjä Stenbydals Kastilla on hienosti noudattanut uran 16 voittoa. Tämän kauden kuudes tolppa on asia. Sitten laitetaan tuo varikkoalueen kello pyörittää. Tämän minuuttia kohti ensimmäisen lähdön esittelyä, niitä on jäljellä tästä hetkestä vielä 16. Eli 16 minuuttia aikaa esittelyyn illan ensimmäinen lähtö. Tänään Vermossa kahdeksan lähdön ravit.